Joulukortin taika kestää, joo. Niin se tekee, niin se tekee. Tulee tätä postia tuota kerjäämiskeskuksesta. Joo. Nyt minä tein poikkeuksen. Minä tuota maksoin nämä verkkopankissa. 14 ekua. Joo. Minä aikoinaan luovutin identiteetistäni 40 kertaa tälle instanssille. Joo. Veripalvelulle. Joo, se tuota, mutta sitten kun rupesi vaivoja tulemaan, niin tuota, minä sitten kävin puhumassa seuraavan kerran luovutuksen paikalla, että tuota, että mikä se on se kupletin juoni, minä, lopetanko minä vai saanko minä vielä antaa identiteetistäni osan. Joo. Ne sanoo, että ehkä on syytä nyt sitten lopettaa. Joo. Minä sitten Kuopion aluekeskukseen laitoin viestiä, että tämä on niinku sitten finito. Kiitin luottamuksesta ja näin poispäin. Joo. Kyllä. Mutta tätä rapakantaa tulee hirveästi näin joulun lähestyessä. Joka päivä melkein voi sanoa, että ne postiluukku kolisee. Joo. Mutta en minä tuota on laittanut sillä tilisiirrolla, niin oikeastaan olisikohan tämä nyt toinen kerta sitten vuosikymmenten aikana, että tuo, että minä maksun joulukortit. Minä laitoin niitä aikoinaan sitten, mitä siinä on, 5 kappaletta. Joo, niin tuota, tämmösiä näin. Joo. Niin tuota, aina laitoin sitten sukulaisille ja tutuille, mutta minä lopetin senkin, että minä netin kautta mä katsoin, mulla on valmiita, mitä mä oon itse tehnyt, mutta niitä on laittanut sitten sukulaisille, jos laitan. Joo, yhden palokuntaan. Niin tuota, mutta nämä mä nyt laitan sitten tuota, niin kun mä maksoin näitä verkkopankissa tosiaan, niin tuota, mä laitan ne itselle. Joo. Silläkin on saanut hyvin tuota joulupostia minäkin. Joo. Kyllä. Pari astetta on pakkasella vieläkin. Joo. Katsotaanpa sitten kohta, kun minä saan valmiiksi nuo aikaisemman videon aamupäivästä, niin siinä näkyy kuuraa vähän enemmän. Kyllä se teki semmoinen niin kuin talven tuntua on joo. Olisikohan tuossa pusikossa mitään kuvaamista. Otetaanpa se mukaan tänne kanssa. Palataan kohta. Joo. Kyllä ne tuota on nyt pakkasta ollut joo. Hyppalokunta. Joo. Eilen illalla tein sen myöhemmällä sitten sen videon, niin tuota, kun siellä lenti 2 lintua ihan siinä loppusekunnilla. Pitikö se tuonkin ruveta paukuttaa justiin? Niin tuota, kun sinä lenti ne 2 lintua, niin mitähän lintuja liian? Olisiko ne ollut jotain kurkia?
näytti niin isolta. Minä ensin ajattelin, että ne on lokkeja, mutta ei ne lokkeja ollut. Ei missään tapauksessa. Ei ne ollut lokkeja, joo. No niin, eikös tämä riitä tämä tämmönen, joo. Päästiin alkuun talvesta. Joo, joo. Hyvä. No niin, lopetetaanpas tämä tähän ja keittokin on valmista, niin kohta pääsen syömään. Joo. Mannilimpun pisti mikro, kuinkahan 8 minuuttia, niin se oli sula. Sitten se täytyy aika pitkään antaa jäähtyä, että niin saa sen siivutettua. Joo. Siihen kun lyö tuota sitten petrolirasvaa päälle, siivujen päälle, niin avot, vot, vot. Joo. Joo, tosiaan nyt se loppuu tähän tämä läpäkys.